könnönsijallisu on ärsyttävä, niin se on niin outdated se modi, että se niin aiheuttaa semmoisen. No joo, nyt näkyy vaan 3 erroria vaan siitä, mistä 87,000. Se on jännä, miten se stäkkä sitä luvua, vaikka se oli ilmeisesti koko ajan se sama errori. Joo. Luulisi, niin kuin, että se olisi luovuttanut jo, että okei, tässä, tässä on vika, asia on selvä. Okei, nämä aloitustekstit tuli, niin kuin mä olisin yrittänyt pelata täältä, jollain Windows Villa. Tai siis Nintendo Villa. Mitä helvettiä mä selitän, jumalauta. Raskas päivä. Erittäin raskas. Ruutu välähti. Vain yksi errori tällä kertaa. Tää rupeaa olemaan paljon parempaa. Se lähti 2 taas pois. Ai joo. Ei ollut toivoa selviytyä ja näin sinä kuolit. Ja... No niin. Käynnistäs nyt sitten. No, mikä siellä nyt on tilanne? Sanotaan, että joko siellä maailmassa on menossa yö ja, sähköt on kaikki poikki. Ja mun hahmollani on perkki, joka on sokeus. Mä voin sanoa, että mä ymmärrän sitten, mitä mä näen tällä ruudulla, mutta toi... mä en siis näe edelleenkään yhtään mitään tällä ruudulla. These are the end times. There was no hope for connection. This is how you disconnected. Ja sit odotetaan, koska viimeksi tää This is how you died -teksti oli tossa vaikka kuin pitkään, ja sit se ruutu meni vaan mustaks pikkuhiljaa, ja sit ei tapahtunut enää mitään. En mä kyllä tiiä. Hei, nyt tapahtuu sentäs jotain erilaista. Connectedissa. Vaikka mä olin serveri. Ne. Joo, niin jotain erilaista tapahtui. Jees. John Boyd välähti taustalla, yksi virhe, kuten aina. Sitten nämä olivat taas näitä loppuhetkiä. Ei ollut minkäännäköistä toivoa selviytymisestä. Ja näin sinä kuolit. Eikä edes pistettä. Ollut tekstissä siis. Jaa, sitten odotellaan taas. Ja sitten ruutu meni mustaksi ja sitten odottelemme. Oh jes, luojalle kiitos. Mä olen ja täällä. Nyt? Sä olet siinä. Sun sä istut... Okei, sit sä varppasit mun toisella puolella. Mä oon kautta... No niin, mä oon nukkumas. Ai sä oot nukkumas. Jos sä pystyt niin painan nukun johonkin tuoliin tai vastaavaan, niin minä tiedän. Pystyykö tähän sänkyyn, niin painaanko mä oon tässä? Sä et oo ystäväseni sängyssä, sä oot lipaston sisällä, susta näkyy vaan kengät. Mut joo, mä tiedän. Mä tarvan sleepat tässä tuolilla, vaikka se olisi kui paha. Koska... Mikä on tuo ääni? Siis oikeesti tästä... Tää... Nukkumisääni tai tää, se kuulosti ihan semmoselta niinku... Se kuulosti niinku mä olisin... Tai sä olisit, tai joku olis paskonut housuus tossa haastaa. Tiiäks miksi? Mulla oli kato defecation, joka 85% jo. Menin nyt vessaan. Kiva. Oli hyvä jumala. Ai että kun on laatumori. Vittu, mä en mene sun kanssa samaa vessaa. Sulkisi tehdä sen vessa-oven. Hei, hei helkutti.
No niin, mä missasin kokkiohjelmankin. Tää on niin hauska. Ei pitäisi mennä lähteä johonkin. Toi, tää oli hyvä. Mä missasin kokkiohjelman. Jätkä kattoo tyhjää telkkari, ei se ollut edes päällä mulla. Mitä helvettiä? Tää toimii taas hyvin. No ei se mitään, mutta tää on sitä bravuu. Eikö niin, ja mä oon vielä tankannut tätä autoa. Mitä se on se nappula? Atkasolinen. Pitäisikö mun käydä paskaa kanssa? Tää on noin 60.9%. Joo, sä varmaan pystyt. Sitten menet vaan siihen ihan pöntön päälle, sitten defekate intoile. Jumalauta. Toi. Hyvät rakkaat katsojani, tervetuloa seuraamaan laadukasta kontenttia. Matusvara paskalla. Hetkinen. Missä sä sanoit, että se oli? Meet ihan sen pöntön päälle. Sit right-klikkaat siitä. Sit se on defekate intoile. Katsotaas. Pitää niinkö sillä hahmolla mennä siihen. Muuten se ei löydy. Tuolla okei, se oli noin. Nyt se on ainakin osin päällä. Niin joo, pitää ottaa tulitikkoja, kun loppu tulitikot tai sytkä. Sytkä tyhjeni. Se ei nyt... Anna mulle se vessapytty siitä. Ei se anna mun paskantaa. Raitikkaaksi siitä maasta tavallaan, sitä niinkohan... Joo, mä... Niinkohan sitä pöntön pohjasta. Mä yritän. Se on jännä se tavallaan, missä se on se napin paikka tässä. Tää on aika millinnäriksi klikata oikeesti. Kyllä se mitä olla se. Oi jumalata, mä pidättelen. Pirkkin. Siis mitä? Ei se paska hätänyt niin kauhea jo. Tai sitten sulle on vielä tarpeeksi. En mä tiedä, sekin, mitä se oli se raja. Sekin voi tietysti olla. Onko sulla 70? Ei, mulla on. Se oli 70. Okei, okay. No se selittää se. Niin en mä sitten, oliko se just 70, mikä se raja oli. Jaaha, lähdetäänkö me liikkeeltä? Joo, sitten... mä otan ehkä tältä, heitän kirjat tänne. Mä mietin just, mitä mulla on. Ja otan sytkän. Onko mitään mun menittalo? Tai tulitikkuja, aletaan kumpaakaan. Eikä tää ois tulitikkoja aloita sytkää. What? Mulla ois kyllä silti noit ummetuslääkkeitä. On tää sytkä. Toi heti ekana oli nää sytkät ja saakeli tulitikut ja mä tää. Eikö tää on niitä? Noni. Let's go. Huita. Juu, toi sanon laki, että kuulee jo heti seinää päin. No sen mäkin näin tällä kertaa. Tää on kyllä edelleen niin optimoitua tää ajaminen tässä pelissä. On, se on hyvä. Mä en viitti edes sanoa, mitä mun ruudullani niin tapahtuu. Mullakin on niinku, kun mä ajan, niin varmaan 20 fps välillä ja varmaan pienempikin. Joo, mulla on noin 30 freimiä puolessa tunnissa. Okay. Ei sekunnissa. Vaan puolessa tunnissa. Siis mun ruudulla me pysähdyttiin, mutta zombi, se zombi kiertää meitä niinku ympäri. Okei. Okay. Me ollaan tämmösen sinisen talon vieressä, missä on aita. Ja nyt ne zombit tos nyt hetki sitten katos. Ja nyt me hypättiin jonnekin dinerin viereen. Ja mä olen... Ja mulla on tuskia, mä en haluaisi tietää mitä on tapahtunut. Nyt me ollaan jossain stop-merkissä kiinni. Mikähän me näytäis mennä? Ilmeisesti pientä synkkivikaa. Joo, ehkä se tekee tuon, mä rupesin yhtäkkiä kattoo, että mulla pingi niin oli joku melkein 600. Nyt se tippui yhtäkkiä. Ah, okay. Vaan 133. Pitäisikö mennä tänne kartanoon tekemään beissi? Mä luotan siihen, että ruudulla varmaan näkyy kartano, josta mä en tiedä mitään, mutta mä uskon, että se tulee varmaan mulle näkyviin hetken päästä. Oi, saakin tämän zombiäkkiä valmiin. Mä kysyn tälle, onko sä pysähtynyt auton kanssa jonnekin jo? En. Okei.
Hoho. Nyt on. Mitä mahtaa tapahtua, jos mä hyppään tästä autosta pois, koska mä en oikeesti uskalla? Ootan nyt, sä oot perillä, jos sä oot ja sä ois perillä, niin luulis. Tää auto takaa tulee zombi. Mhm. Vähän kiinnostaa tietää, mitä tapahtuu. Onks tää niinku missä mestassa? Mä oon kun dinerin vieressä tässä autos, stoppimerkin vieressä. Okei. Okay. Ja nyt tänne tulee toinen zombi. Hetkonen. Mulle itse asiassa näy, että saisi tää auto seks. Okei, mä kato, mä otan riski, mä kato, no mitä ei tapahtuu. Siitä on kukaan, sitä saa mitä, autosta. Mitä? Ei. Mitä? Ei. Kans rekasta tekee muuta loppu bensaa ja... Mä teen tällä hetkellä uutta hahmoa, koska mun vanha syötiin siellä risteyksessä, missä et ois auton kanssa. Ja missä mä olin sen auton kanssa. Okei. Miten voi sulla toimia kaikki ne huonot? En mä tiedä. Mä en enää tiedä. Tässä voi olla priistikin. Aa. Mä en halua priisti. Musta ei oikeesti ole niin paljon Jumalan pelkoa. Mm. Tankkaa tän auton tankin täyteen. Mä voisin olla homeless. Mä olen satana office employee, kun sä oot sä IT-äijä, niin me ollaan selvästi sit niinku lähdetty toi noin samasta toimistosta liikkeelle. Yritysloma. Kyllä. Yritysloma kaiken rauhallisimmassa kylässä, Lake Ivyssä, muuttuikin verilöydyksi. Kokeillaas... Kuinka helkutin iso tankki tässä rekas on? Siis mä oon tankannut tätä normaan, ties kuinka vähän tässä on niinku 1/5 bensaa. Uudelleen joinaus aiheutti sen, että mulla oli äskettäin... Mä en tiedä, mihin mä kuolin. Mä kuolin siihen, että mulla oli aivan käsittämätön paskahätä. Mä spaanasin ensiksi, niin mulla oli varmaan paskahätä maksimissaan, sit se yhtäkkiä putos vaan. Jee, mulla on musta kynä. Ja paperclippejä. Oho. Ja mulle... Hei, mulla luvattiin, että mulla olisi satana kello. Mulla mitä kelloa. Mä en tiedä mullakaan ennen noin, vaikka mä oon tuota niitä asiantuntija, niin mulla ei ollut kelloa jostain syystä. Vaikka ennen on ollut, mä en tiedä mikä homma. Mä en kyllä tätä kassia rupea kyllä mukana ne kantaa läpi. Mä en näe sille, että siitä olisi mitään hyötyä tosta briefcaseista. Mä oon nyt pelinäjäs niin tankannut tätä rekkaa 40 minuuttia. Ja tässä on vähän yli puoli tankkia. Toi. Niin misähän sä muuten oot? No onks se nyt siellä uudelleen se kylässä? Mä olen spaanannut taas jonnekin mielenkiintoisiin paikkoihin. Mä yritän jos paineelle just keittiö katsomaan löydäks määräs. Mulla oli purkkilihaa ja kaikki. Mun koko elämäni päättyi juuri äskettäin siihen, että nyt mulla on mitään enää. Siis miten sä kuolit? Siis hyppäsikö vaan alussa, että zombit piirittäisivät? Joo, mä hyppäsin autosta, mikä siis oli kirjaimellisesti lägäs paikallaan, ja kun mä sit vihdoin hyppäsin siellä pois, niin sit siellä oli yhtäkkiä surprise zombi patseks meneelläs, ja mä hävisin. Okei, okay. Joo.
kun se vaan se auto niinku pysähtyi, ei se niinku tapahtunut mitään. Mä olisin sellainen niinku ja no. Mm. Oh, mä löysin kaljaa. Ihan kohta mä oon tankannut, että tässä on vasta tunti mennyt pelin ääsä. Noni. Yeah. Aika monen tankki tässä rekassa. Okei. Okay. Näyttääks tää sun kartasta, mihin me kuoltiin? Tai mihin mä kuolin? Aa! Voihan perse. Mitä? Itse asiassa, kato mä piirsin silloisia karttaa sen, että missä se on se auto. Ja mulla ei ole kärryäkään, mihin mä kuoltiin, mutta mä olen... Mä ajattelin just katsoa, että sä löysit jonkun jumalattoman kartano jostain. Mm-hmm. Ja näkyykö sulla kanssa, että sä ikinä tavallaan päässyt sinne? Joo, se on avannut mulla niin paljon karttaa, että mulla olisi niinku vahva epäilys siitä, että... Että toi... Ei auta on ihan ok-kunnossa. Mä menen tuohon viereiseen taloon. Kuka sieltä nyt tulee? Meepä selkuttiin siitä. Sääkeli. Ehkä mä löydän. Kuoles nyt. Ehkä mä löydän täältä. Että konkistua. En. Voisi kertaa katsoa, miten täällä huoltiksella. Mä löysin tuon noin generaattori. Mm-hmm. Sitten on vaan kirjallisesti vittu aika mitä hyötyä. Sähköt menee muistaakseni 50 päivän päästä alusta. Sillä kun meillä on 48 päivää vielä aikaa. Tää kuka hakkaa takaovella, vaikka missä tää hakataan? Vai vessasko joku hakkaa? Mä voin sanoa, että toi sikko zombit hyökkää toi. Joskus niin, mä en tuu lukitteen yhtään oveen. Ihan vaan sen takia, että selviytyi, se on aika vittumaista. Ei ole mitään niin vihjaa, että mä ärsyttäis lukitut ovet, mutta ihan vähän, joskus aina välillä. Aina. Jes, mä löysin ruuvimeisselin. Joo, se on aika hyvä. Ja tupakkaa. Oho. Otitko muuten tupakoijan tai alkoholista? En ottanut, mutta sanotaan, että sillä lailla, millä tämä peli nyt kohtelee mua, niin musta tulee kyllä alkoholisti aika äkkiä. Ui, täällä on perunasäkkejä. No niin, mä löysin satana tai ruokaakin. Itse asiassa muuten löytän aika laillakin sapuskaa. Mä voin olla ihan niin onnellinen mun saavutuksestani. Jes. Mä voisin ihan syödä tässä. Ne aiheuttaa itselleni niin oikein kunnon paskahädän. Ja... Ui, uusi lihaveitti. No niin. Tiedätkö sä muuten yhtään, kun tähän kaikki modei saa, niin onko kukaan modannut tähän sähköautoa? Ei. No sitä minäkin, koska yksikään eeppinen tarina ei ala. Söin salaattia ja lähdin uudella Citroen Z-Zerolla auringonlaskuun. Okei. Okay. Kyllä oli sitkeä. Kolme kertaa sä löydät sain lihakirveellä naamarit kuoli. Oho! Känketään vessaa. Perhana. Okei, okay, mä yritän nyt oikeesti miettiä, mihin helvettiin sä menit sen auton kanssa. Tietysti on joka mahdoton löytää, että mihin sä menit. Mikä helvetti on bandana on tippunut tai mitä helvetti, mitä sillä on käynyt? Bandana vai hävinnyt johonkin? No. Noin, siitä se matalaksi ei. Niin onko se nyt missä? Jossain. Okei. Okay. Tää on vähän vaikea sanoa. Mä
Siis voisi ehkä tsekata noin autot, onko noissa avainta. Hetkinen. Mä oon jonkun talon, jonkun isomman talon kaksikerroksisen, missä on kaksi autotallia Amerikan lippu pihas. Mä tiedän, okay. mä tiedän tosi. No, mä löysin sen tässä satan ainakin lapion. Mulla on nyt edes joku vähän saakeli parempi. Onko se niinkuin siellä keskustan lähellä? Toi... Joo, mä menin sät keskustasta niin vähän sivumpaa. Ja toi... Mä nyt... Tehdään noin. Rupesin vaan miettiä, että eihän tää vehikli ole pukannut mennä. Mä en oo muistaakseni ikinä ennen tavallaan multiplayer ajellut tällä autolla. Tää on aika uusi modi, minkä mä latasin taitorekkaan. Okei. Okay. Mä en oo nyt mitään mä en niinku vaan niinku tähän selviytymiseen panosta. Katsotaas, millais mä selittäisin. Sä näet kumminkin se kartan. Toi, se mistä me se auto löydettiin. Niin toi... No joo, mä menin ylöspäin. Okei. Okay. Mä just... Ei oo mitään maamerkkiä. Ei oo mitään joku liike tai joku, mitä mä voisin sanoa, että joo, tänne päin. Mä lähdin niin sanotusti pohjoiseen, vaan mä sain pienellä sivutiellä, tuli sit keskustelua. Paljon täällä on zombeja ja suoraisumissa, mitä hemmettiä? Kaaru, kuole. Mä löysin joku parkkipaikan, missä on... Siis tää on joku parempi, koska siinä oli tommonen... Mä löysin swattizombi. Swattizombi. Ja mä tapoin sen. Voisi ottaa siltä sen kamat. Mikä paikka tää on? Tää on niinku joku... Tää on joku leiriytymis, koska täällä on joku satana vessa ja... Okei. Okay. ...tää muut tommosta. Joku pakolaisleiri. Mä... Ahaa, tää on joku poliisisuna tai vastaava. Täällä on meidän asekaappi. Joka oli auki. Ei ollut mitään turvaovea tai mitään. Mitä tää nyt taas mennä, että se on tuolla? Teikö sinä saakin jännä peissipaikka? Tuo naidattu alue. Tässä on joku ranta, joku pieni, joku sivutie, mikä menee edelleenkin pohjassa. Mä löysin kello itselleen. Mä tässä on GPS, me nähtäis koordinaatit. No joo, mä voin kohdalla ajaa ne keskustaissa siellä. En mä oo keskustassa, kun mä lähdin pohjoiseen päin. Mä, täällä joku, mä lähdin keskustasta ylöspäin, täällä on joku sivutie, mikä menee sellai... Jos me katsotaan niin se kartta, että yläosa on pohjoinen ja itä ja länsi, niin tästä meni niin pohjoiseen päin, menee tämmönen asfalttitie, mikä menee niin viistoon. Niin toi... Tässä oli niin joku tommonen campingipaikka. Mä kävin siinä. Itse asiassa mä menen sinne, koska se on, niin on itse asiassa aikamoinen maamerkki. Mä menen sinne. Siinä oli siinä parkkipaikalla, oli joku, kun sä menet siinä campingiin, niin siellä oli joku satana maastoauto ja jotain tämmöstä. Ui, mitä mä näin just? Kirves. Kyllä. Metallbaari. Tämä onkin aseita. Joo, mullakin on lapio ja sorkkarauta. Oho. Edes jotain. Mm-hmm. Mä menen tämän campingialueen nyt sit. Tässä tosiaan, kun jos sä tuut, niin tässä on semmoinen
puomia, sitten tässä on yksi joku kuollut kaveri, sitten tässä on heti kun sä tuut, niin 4 jotain sinistä roskista ja tosi joku punainen maasturi, mitä mä en saa käydä. Okay. Mä olisin taas huumeita. Jesus. So many drugs. Tai sitten ne on tupakatumppeja, mitä mä kerään täällä ihan onnesta soikeen. Ei se mitään, mä voin aloittaa tupakoinni tässä sitten jossain vaiheessa. Mm. Mä itse asiassa katon, koska tää näyttää olevan sen verran syrjässä. Mä vähän tutkin, tässä on tää... Tuossa on niinku vessat ja täällä on tää... paikan niinku toimisto, niin mä vähän katon, jos mä löydän... jonkun... paikan, mistä mä voin sen niinku... Yes. Police bulletproof vest. Nonne. No niin, kaikki svattikamat. Hmm. Sitten on kyllä painaa paljon kaikki svattikamat. Mä toisin nyt äskettää, että mulla ei itse asiassa yhtään vettä mukana. Ah. Mennään kamat tänne autoon. Jahan noin svattiarmorit. Se mitään juodaa tossa, niin sit ainakin. Taas zombi. Jättäkää mut rauhaan! Näkeeks sä mut? Noni. Löytäisinkö ihan väärään suuntaan. Perno. Se voisi heittää tän kirveen selkään, heittää tätä haulikon. Tänne auton takakontti. Noin, ja missä haulikko on tossa. Tossakin on bensatankki. Itse asiassa onks täällä mitään muuta? Ei helvetti, kello on sitten muuten kohta 8. Joo. Siitä 2 tuntia, niin zombit rupee juoksee. Hitto, mulla on janakin taas jo. Sen katsoa, onko tässä hostelin pihassa olevassa autossa avaimia tai vastaavaa. No ei, se on ovekki, että Lukas. Voisin yöpää tässä hostellissa. Joka TV päältä. Door is blocked. What? Onko toi auto mukaan siellä lähellä vai? Oliko sä sellainen punainen auto siinä? Ei tää mitään punaista, on sininen auto. Aha, okei, okay, mä menin tän leirintäalueelle vähän tän sivumpaa. Okay. Kuka nyt hakkaa ja mitä ovea? Tuolla hakkaa joku Yamaha-ajotin ikkuna. Mä olen täällä yhden teltatakan piilos. Ah, pitää. Ensin mä oon ihan saakelin väsynyt. Mitä? Se on muuten jännä, jotenkin multiplayerit zombit ottaa hontoista enemmän knockbackia. Ai.
Toki mä en kyllä pitkään aikaa pelannut muistaakseni singleäkään, mutta silti. Huomasin vaan silloin, kun mä olin just tuon single player ja sitten tuli tää multiplayer, niin oli yhtäkkiä kombatti tavallaan huomattavasti helpompaa. Mä pistin sleepin päälle. Haa. Mäkin ehkä itten ikkunan kiinni ja nukun.